Ja täällä on täyden palvelun kalatalo. Me tehdään kaikenlaisia kalatuotteita suomalaisille vähittäiskauppaan ja sitten vientimarkkinoille ja ammattikeittiöille. Meidän päätoimipiste on Oulussa ja meillä on täällä suurin piirtein 200 henkilöä töissä ja sesonkeina voi olla yli 300 henkilöä. Hätälähän on perustettu 1938 ja sen on perustanut mun isopappa Juho Isohätälä. Sitten firma on edennyt sukupolvelta toiselle ja tietenkin kasvanut matkan varrella ihan merkittävästi. Hätälä on alkanut Oulun kauppatorilta omena- ja kalanmyynnistä ja sitten kehittynyt nykyään. Nykyään ollaan kuitenkin keskisuuri firma ja ihan merkittävä toimija alueellisesti, mutta myös valtakunnallisesti. Hätälä haluaa kasvaa ja halutaan erityisesti tietenkin suomalaisessa vähittäiskaupassa kasvaa lisää, mutta sitten halutaan myös uusia kasvumahdollisuuksia vientikaupasta ja sitten myös ammattikeittiöiden palvelemisesta. Minusta on hienoa, että Hätälä on semmoinen merkittävä työllistäjä Oulun seudulla ja monelle Hätälä on se ensimmäinen työpaikka. Ja toki meillä on myös pitkäaikaisia työsuhteita, 30 tai 40 vuoden työsuhteita, mikä on tosi hienoa. Ja sitten mun mielestä on mahtavaa, että meillä on upea kalastajaverkosto. Meillä on 400 kalastajaa ja itse toivon, että kotimainen ja ylipäänsäkin pohjoisen rehtikala saa vielä enemmän innostusta ja saadaan sitä kasvamaan, koska se on niin terveellinen ja laadukas ja vastuullinen raaka-aine. Oli tosi ilo ja kunnia saada tämä Pohjois-Pohjanmaan yrittäjien maakunnallinen yrittäjäpalkinto. Se oli hieno tunnustus koko meidän porukalle siitä pitkäjänteisestä työstä, mitä täällä on tehty. Ja tietenkin oli tosi ylpeä olo koko meidän porukasta ja tästä firmasta.